tällä tavalla, kun kesä alkaa lähestyä, niin tämä meikäläisen YouTube-kanavakin herää taas vähän niin kuin talviuniltaan. Niin mä ajattelin, että nyt tällä kertaa voisi vilkaista pikkusen, että kuinka tuommoisen kumiveneen saa puhtaaksi. Se on vähän haasteellinen pestävä, niin jos siihen löytyisi joku oikotie. Se on 2 päivää ja voi veneen pistää vesille. Jaahas, tämä on tämä meidän kumivene. Ei tainnut viime kesänä olla ollenkaan vesillä. Ja nyt tässä vähän niin kuin päässyt likaantumaan. Ja sittenhän tämmöiset kumiveneet, niin nehän on sitten semmosia, tai tämä kumi, niin kuin, tai tämä nyt tämä muovi, tämä on PVC-vene tämä. Mutta joka tapauksessa, niin sehän on materiaalina semmoinen, että se vähän niin kuin imee tuon lian sitten tuonne sisään, että tämmöisen puhdistaminen ei nyt sitten ole ihan yhtä yksinkertaista kuin nyt vaikka auton peseminen. Mutta vilkaistaanpas nyt sitten, saisiko siitä nyt jotenkin sitten kalua. Tosta voisi vähän nyt näyttää sitten, että miltä se nyt sitten niin kuin näyttää. Että siinä nyt on sitten tietysti pölyä päällä, mutta sitten siinä on myöskin tuommoista niin kuin hometta. Että tuo on nyt sitten, mikä tuossa näkyy, niin se on nyt sitten semmoista, mikä ei nyt sitten irtoa sitten oikein niin kuin millään. Niin katsotaanpas, olisiko siinä joku oikotie onneen. Joopa joo, se on nyt pesty painepesurilla. En nyt tiedä, näkyykö siinä kamerassa nyt kauhean hyvin, mutta kyllä sitä nyt ne pölyt lähti, mutta tämähän nyt on edelleen sitten tämmönen harmaa ja niin kun, siinä on tommonen imeytynyt niin kun home, tai miksikä sitä nyt sitten kutsuu, niin tuossa listassa tuossa, ja nythän sitten kumiveneet hän pestää sitten tyypillisesti tämmöisellä kumiveneen pesuaineella niin kuin tarkoitusta varten tehdyllä, ja tämähän maksaa nyt sitten sen noin suunnilleen sen 35 € litra. Ja sitten mulla on tässä nyt sitten tällainen liuotinpesu, niin kuin auton pesuaine, joka maksaa nyt sitten sen 9 € litra. Ja nythän me tehdään sitten semmonen juttu tässä, että pestään niin kuin tästä puolesta välistä tänne taaksepäin nyt sillä kumiveneen pesuaineella, ja sitten pestään tästä puolesta välistä tänne eteenpäin sitten tällä auton liuotinpesuaineella, ja sitten katsotaan, että mikähän se ero siinä sitten on lopputuloksessa. Siinä, ja sitten pannaan tätä autonpesuainetta, liuotinpesuainetta sitten tänne. Näin.
pyyhkimään, niin huomaa, että kyllä se siitä vähän enemmän. Kyllä se siitä nyt niinku lähtee. Lähtee. Tämä lähtee tämä listakin tästä, tai tämä koristeen raita tästä, niin lähtee ihan mukavasti. Sitten tässä on tässä päällä nyt tämmöstä mustaa, tosi pinttynyttä likaa, niin ottaa vaan tähän tuolta aineen tuossa vaikuttaa. Sekin siitä sitten varmaan lähtee. Näitä kumiveneitähän tyypillisesti niin valmistetaan kahdesta eri, tai pääsääntöisesti kahdesta eri materiaalista. Että toinen on se hypalon, mikä on kallis. Ja siinähän sen etu on se, että se kestää sitä UV-säteilyä, auringon UV-säteilyä paremmin. Että se ei sitten haperru siinä sitten ajan kanssa. Ja yleensä ne, niin kuin ne ammattikäyttöön tarkoitetut kumiveneet on tehty siitä. Ja sitten näitä kumileluja sitten, niin kuin tämäkin on, niin näitä sitten saa sitten joko PVC:stä tehtynä, taikka sitten saa niin kuin valita sitten materiaaliksen edikseen sen. Niin siinä sitten se ero, mikä siinä sitten niinku hoidon kannalta on, niin siinä tässä PVC-paatissa niin sehän olisi hyvä sitten suojata tämän sitten siitä UV-säteilyltä sitten niin, että se on sitten pitkäikäisempi se paatti sitten tehdä sitä myötä sitten. Ei ehkä kärsi siitä auringosta sitten niin voimakkaasti. Ja nythän tuossa sitten tuossa kumiveneen pesuaineessa, niin siinähän on sitten valmiina joku semmoinen suoja-aine. Ja sitten tästä kumiveneen suojaamisesta on sitten kahta eri koulutusta. Että siinä jotkut on myös sitä mieltä, että sitä ei saa käsitellä millään suoja-aineella tai niin kuin vahalla tai varsinkaan vahalla, mutta niin kuin jollakin nyt kumin tai muovin suoja-aineella, koska se haittaa sitten sitä, jos sen joutuu paikkaamaan, niin se paikkaaminen ei sitten onnistu yhtä hyvin, jos siinä on joku suoja-aine siinä kumissa. Että sitä kalliimpaa kumivenettä sitten, mikä nyt oli tehty siitä UV-säteilyn kestävästä materiaalista, niin sitä nyt ei ainakaan kannata sitten käsitellä millään suoja-aineella, koska se kestää sen UV-säteilyn ilman sitä suojaa mun mielestä. Mutta sitä nyt saa jokainen, ei mikään toimintamalli nyt väärä ole, että apoja on monenlaisia. Siinä nyt voi ajatella silläkin tavalla sitä PVC-veneestäkin, että ei sitäkään suojata kannata, koska sitten se kans haittaa sitä paikkaamista, mutta sitten taas toisaalta mitalin kääntöpuoli voisi olla semmoinen, että sitten se hapertuu nopeammin ja menee rikki nopeammin. Että jos siinä olisi joku suoja-aine päällä, niin se ei ehkä rikkoudu miekkiä, eikä sitä tarvitse paikatakaan sitten niin usein sitten, että miten se nyt ottaa sitten. Se on mun mielestä jokaisen ihan oma valinta. Joo, antaa ton nyt sitten tuossa noitten vaikuttaa noitten aineitten tuossa hetki. Sitten
sitten pyyhkästään ja huudellaan ne siitä pois. Ja sitten katsotaan, että onkohan siinä nyt sitten joku ero. Joo. No niin, se ei nyt varmaan kamerassa näy se ero sitten yhtään, mutta tuo nyt ehkä on ehkä vähän puhtaampi tuo, mikä pestiin tuolla kumiveneen pesuaineella, tai sitten ei. Mutta se, mikä siinä oli kyllä ero, niin se kyllä oli kyllä niin kuin nopeammin vaikutti, että sen kanssa oli kyllä helpompi pestä, mutta se ero on kyllä siis... Ei kyllä näe eroa. Jos otan tämän kameran nyt tuohon tota nois, niin zoomataanpas vähän ulospäin. Niin tota, se nyt se lista siinä, se puskurilista, niin se ei nyt ihan 100-prosenttisesti sitten puhdistunut kummallakaan. Mutta kyllä se ero on kyllä niin pieni, että en kyllä näe siinä niinku eroa. Sitten toi keula on nyt niinku pesemättä kokonaan, että tota nois niin on painepesurilla pesty, mutta ei ole käytetty mitään pesuainetta, että tommonen se ero siinä niinku on. Ja nyt tota nois niin voisin vielä kokeilla nyt sitten, kun tässä nyt tämä hintapoliittinen kysymys nyt on tässä meillä esillä, niin mä pesen tuon keulan nyt sitten kloriinilla, niin katsotaan miltä se näyttää. No joo, en mä nyt tätä videota tämän pidemmällä sitten jatka. Se nyt on jokaisen ihan oma valinta sitten, että millä näistä haluaa pestä. Jokaisella tulee puhdasta. Toi nyt oli tuolla kumiveneen pesuaineella nyt sitten tuo osa veneestä pesty. Ihan riittävän puhdas on sitten tämä etuosa oli pesty tuolla auton liutin pesuaineella. Ei ole yhtä hyvä kuin tuo kumiveneen pesuaine, mutta on ihan riittävän puhdas. Ja sitten tämä kaikkein halvin vaihtoehto, sitten tämä etuosa on nyt pesty sitten tuolla kloriinilla. Ja sehän nyt on sitten toi valkoinen, toi puskurilista tossa, niin sehän nyt on sitten näistä kolmesta vaihtoehdosta nyt sitten niin kuin kaikkein puhtain. Tuossa kloriinissa nyt on ehkä se huono puoli, että siitähän nyt ei sitten jää minkäänlaista suojapintaa tuohon veneeseen, että se olisi ehkä siihen hypaloniveneeseen nyt sitten oikea aine, mutta sittenhän se kloriini nyt sitten täytyy muistaa, että kun se on valkaisuaine myös, niin punaiseen kumiveneeseen sitä nyt ei sitten kannata käyttää, jos ei nyt vartavasten halua tehdä siitä vaaleanpunasta. Mutta joo, näillä saa kumiveneen puhtaaksi.
Kloriini on näistä kaikkein halvin, että siinähän se sekoitussuhde on semmoinen joku, mikähän se nyt on, 5%. Että tuommoinen litranen kloriinipullo, joka nyt maksaa sitten, mitähän se nyt maksaa, maksaako se 2 euroa vai mitä se maksaa, niin eihän sitä nyt sitten, sehän nyt ei ole sitten mikään kustannus, että jos sille työlle nyt jonkun hinnan laskee, niin sehän on sitten se, mitä se sillä tekeminen, sillä peseminen maksaa.